peruslaboratoriokokeet, niin kuin verikoe, virtsakoe ja kliininen tutkimus, niin ne on semmoisia perusselvittelyitä, joilla pyritään selvittämään, että onko tässä nimenomaan eturauhasen liikakasvusta kysymys vai onko infektioita tai syöpää taustalla. Kliinisen tutkimuksen perusteella siinä perusterveydenhuollossa voidaan päätyä sellaiselle linjalle, ettei tarvita minkäänlaisia jatkotutkimuksia. Mikäli kliininen tutkimus ja verikokeet antaa aihetta jatkotutkimuksiin, niin silloin potilas lähetetään erikoissairaanhoitoon urologille.